noisen redaksoni tosta. Sen verran tometeli. Niin lähdetään ollaan täällä Pipille. Kello on 7.30. Lähdetään käymään tuolla näköalapaikalla. Pyörähtää. Tämmöstä. Mukava mennä vähän aikaisemmin, kun tulee sitten niin kuuma tossa niin 9 jälkeen. Eikä varmaan on niin paljon turisteja. Tulee läskillä hiki. Niin. Katsotaan mistä meidän pitää mennä. Muista ihan tarkalleen. Mitä se tapahtuu? Tää vittu. Joo, kyllä me ollaan ihan tästä jo. Hän on niin kadut vähän tyhjempiä. Päivämatkalaiset tulee tossa kympin keppeillä. Sitten rupeaa tulee porukkaa. Ei oo vielä saapunut. Karlik-restaurant. Rukko kattelee mun sortit vaan mietit, että onks nää revennyt jo. Ai niitä on revennyt. Eikö ne pahasti? Ei ne vielä pahasti. Swadikap. Joo. Mennään vähän portata. Portata vähän matkaa ylös. Swadikap. Swadikap.
Portaita on. Reilusti. Huhhuh. Jonkun matkaa kivuutettu. No niin. Porra-askelmat suorat. Tossa on suihkusti sulutta viiletön päälle. Tästä voi kato iskee jonkun pumppu päälle. Ei oo pumppu päällä vielä. Ei tuu vettä. Huomattavaa. Siellä on tsunamimuisto. Tsunamimuistomerkki homma. Sä käy kattoo. Mennään sitten tonne toiselle. Staat 20 vuotta aikaisemmin. Sitten yksi päivä aikaisemmin, yksi päivän jälkeen. Sehän pyyhki se tsunami kokonaan yli. Hän meni kaikki aika lailla heikkoa happea. Tuossa on minkälainen ollut kato ennen kuin juurikaan rakennettu. Ennen sitä elokuvaa. Jokin tämähän nyt on tulostettu jo varmaan 10 vuotta sitten. No niin, jatketaanpa sinne seuraavalle. Tosta se mun mielestä menee tosta. Tai se oikaisee tosta. Se näyttää niinku tuolta äsken sitä viewpoint 1 ja 2 molemmat kaikki tähän suuntaan. Joo, tosta pääsee. Morning, savadi Sorry, krab. kap. Loppusuora hämöttää. Onneksi se ei oo niin kuuma. 27 näyttäisi. Hei aamulemmaksi. Täältä jo hyvin näkyy. Ihan hyvin näkyy. Kipivuoret. Arska vielä aika alalla.
Tää on joku baarikin täällä yöllä. Bob Bar. Oh, komeat maisemat. Mitä ne ehtinyt jotkut vähän aikaisemmin. Tiedä, olisiko ne ollut kahtomassa auringon nousu. Hyvä Antti. Hyvin menee. Sä oot niin reipas. Joo. Oh. Laskuvesi vähän. Mukava viileä tuuli toi. Mennäpäs tänne. Se on jossain tuolla se. Tiedä meneekö tonne vasemmalle vähän sen tuo. Ainakin kolmaskin viewpointti. En oo siellä ikinä käynyt. Minkälainen se on? Ei tää ainakaan korkeammalle enää pääse. On satama. Satama tuolla vasemmalla puolella. On se rakennettu ihan täyteen. Oho. Oh, hyvin suoritettu. Oh. Me ollaan reippaat. Joo, siellä käytiin pyörähtää. Hyvin päästiin kiipeä, se oli semmoista isompaa kommervenkkiä. Ei ollut niin paha. Tällainen näin niinku Pahaa hommaa. 3 vuotta istumatyössä ollut ja noin 1000 askelmaa tänne ylöspäin, niin kyllä tuo on niinku kuolemanmarssi aika lähellä. Kuolemanmarssi. Niin. Niin joo. Naistu brokkoli. Naistu. Juuri toi. Niinpä tietenkin. Se oli brokkolimuseum. Siellä oli paikallista parsakaalia. Paikallista parsakaalia. Okei, tää alamäkeenkään tulee minne niin helppoa olekaan. Tää on aika jyrkkä. Paikoitelle on vähän jyrkkää. Se oikein videolla nää. Moni. Very cup couponing. Kyllä se sekin puuskutti, vaikka oli tämmönen urheilullinen. Ei puuskuttanut niin paljon kuin minä. Ei läännyt, sehän tuli tosi vauhikkaasti. Siellä on
Puketi ja Pipi-ystävät Rento Facebookin sivuilla. Mikä täällä lähettävä ääni kuuluu täällä metässä. Se on vaan suomalainen läski, käsitä ottako ressiä. Tarjotkaa sille vaikka tuoppi kaljaa, niin kyllä se ilahtuu siitä. Hyvin se meni. Sä olit niin lämmitteli ennen sitä kunnon nousua. Ei se enää kunnon nousu ole. Se on henki pois. Tossa se kato, ois se V3 jonnekin tonne, mutta en mä tiedä kannattaako se. Niin. Ja se kuulemma, joku höpötti, että ei se hirveä ihmeellinen. Ihan mahtavat maisemat ja niin kuin siinä sanoi, siinä, että se on semmonen Instagramin ystävällinen paikka ihmisille. Luolassa villittelee. Joku ice cream cave. Joo, vähän tippuukin vielä. Ice cream cave. Se on niinku ahtaan paikan fobia intensified. Niissä käy paljon jaloja paikallisesti. Mini bistro can. On tätä porukkaa täällä. Reilusti porukkaa. Because in the first time this cave opened, they come to explore the area, survey the area, and they saw about this one structure. Ice cream cone. Have you ever been to McDonald's? You can see the ice cream and you can see the cone of the ice cream. That's why they call for the ice cream cave. But Sandy very sad. Many people come here and they don't know. They come and touch, they come and touch, they come and touch. Someone lay down and touch. That's why you cannot see the diamond. You cannot see the jewelry. When you come to the cave, don't touch anything. When I come to the first day of this cave, Sandy see around this one is like a diamond. It's like a crystal. But now you see it disappear already. Very sad so much. And this one structure, ice cream cone, ice cream cave. This one is like a 300 million years. But this one, the peak, you can see it's like a pole. Normally, it's like this only. But every day, the dripping water drop down. Lake is connected. This one pole, the Thai government to this pole, not to this structure, 500 million years.
500 million years for this one. That's why for the people you can see from the top when it's raining, absorb past the land of the mountain and it will drop down from the lower, upper connected from the top. That's why it's really long. Someone who would like to take a photo, someone would like to take a photo, Sandy will click a photo right here for you. And who wait to click a photo here, you can make the photo behind this one. And click pose, sexy pose. In this one here, very beautiful. You can come behind. Who finished from this area already? You can walk back to the boat and we have Coca-Cola to serve you soft drink on the boat. Drink a lot of water today. It's very hot. You will not dehydration. And after that we go to play canoe. Okay, everyone. Sandy, help you take a photo one by one. Who finish from here? Tässä on ollut se jotain paljon lepaa tai? En tiedä. Siinä on niinku puolen miljardia vuotta niin täällä maapallossa. Voihan tää luola olla varmaan vanhempikin, mutta... Ei. Kimaltelee tuo mineraaleihin paljon. Tyylikkäinen. Täällä on joku sitä. Katso mihin astuu. Tää on nyt se reitty tänne. Niin. Ne on mennyt tosta niinku maahan asti, mutta joku on särkenyt ne. Pistänyt paskaa. Hyvä Antti, sä pääsit hyvin sä. Ja siis sitä mä mietin, että kuitenkin se on puolisen miljardia täällä ollut, niin kuitenkin siinä ajassa maapallon mannerlautta liikkuu ties kuinka moneen suuntaan. Hyvin säi. Niin. Onko tää siinä laattaja? Miten? Onko tää siinä laattaraan pohjilla? Ei sinä nyt vaikka tietenkin. Vaan täällä on surullisen kuuluna maa ja nyt teidän aallon aikana kuulunut tuolla, mutta on ihmistä hengissä. Niin.